Ei. Vajaa 6 minuuttia meni. Ai niin, silloinkin. Tänään ei kuitenkaan aivan samalla teholla ole aina aloittanut tsekki. Peli areenalla siis Wrocławin kaupungin stadion. Ja tämä on viimeinen ottelu, joka pelataan tällä areenalla näissä kisoissa. Tsekki on pelannut kaikki alkuloppupelinsä. 3 alkuloppukamppailua nähdään sen jälkeen. Wrocławin stadion hiljenee, ainakin hetkeksi. Väittelen seuraan kasvatettaville. 40 000 katsojaa mahtuu kyseiselle pelipaikalle. Iskä! Iskä! Että... Zilewski. Niin, kun. Ja aivan toivottavaksi yritykseksi. 1-0 välissä. Onko sinun päivä Ja Selassie. Pallo ei pysy kentällä. Vai. Aamu. Se oli tällainen. Jos joku oli väärä heitto, niin... Ja sitten se. Se 07. Thompson antaa arvo käydä oikeudesta ja... Se on siinä, että pallo liukastuu tuolla saa uuden rajaheiton. Okei. Se laittaa toki Lewandowskia, mutta kyllä voitaan tämän Jette Selassie. Että tää on kello, mutta se oli aamulla. Mä laitan tän aamusta. 7:95. Eikö tää aamulla? Niin 5:08. Niin jaa. Se oli. Ja tuon vauhdikkaan alun jälkeen pieni sulatavaihe. Täällä vaiheottelussa. Jette Selassie saa siinä sitten Lewandowskin jalan tuon Aulutsen kohdalle. Kyllä vain, ojentajalla se tulee. Onks meillä pussi? Kertoo miten ottelua, että hän ei aio informoida omia pelaajia, että eikö ne mennä välissä tilanteessa, niin teikö ne vasta aivan lopussa. Mutta totta kai se riippuu vähän sitten, mikä se tilanne siellä on. Ainakin Mara Kuusela sanoi, että mikäli tilanne on huono Tsekin kannalta, niin sieltä informaatiota kyllä tulee. Varmasti omille pelaajille. Yksi menestyneemmistä näin sanoi, niin ehkä Diva jalkapalloilija ei väitä vastaan. Kulavski vierelle Obrania. Vähän tuo liukas keli. Ottaa vaikeuksia, mutta Lisapalatski pidettyä pallon hallussaan.